Vitti vasemman puolella. Joku on erikoinen osa. Täällä on Instagram. Missä siellä on tyyppi? No, tuossa rakennuksessa. Okei. Okay. Lassi on ihan teidän edessä. Joku 20 metriä, niin siellä on vihuiraa sen jälmissä. Sitä mekin tuonne vasemmalle, tästä ei pääse ensin kunnossa. Putosko se hemmo tosta nurkalta? Vittu, siinä on nurkaluusti. On noissa rakennelmissa, ei ne oikein ole missään muualla. Osumaa! Mitä vittua? Se
Onko tässä lämäri lähe? No tiedä. Onko se respo tossa lipulla? Ei. Mitä se tuli? Tuli suoraan sydän, mut jo... Tämä on 10. On noin suojit lähinnä linnatalpana. Suolo bunkkeri siellä on pari päästä ensin. Järre! Mun ryhmä on tuon vasemmalla jumissa, siellä on kans ihan järkyttävästi. Tässä ei niin paljon. Joo. Joo, suksivat asetusvaa tossa. Munamies tulee.
On sumaa! Eteenpäin vaan! Hei, mä toin kakkonen kukkeri ja nelosen kyljeet. Pois! Nyt on niinku tosi herkullinen. Hyvä, ettei tullu huudettua tonne, et mun pyytää sitä rekkaa taas. Tänne vituissa. Mä oon kuollut. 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 M
Minkä kiskasen sä saat se puhu? Sinne vaan. Pidemmältä rullaamaan tonne. Ai miten?